No, noita oltiin Kyöstin kanssa tänne Uittaalle. Ja tässä rupesin vähän filmaamaan. Me ollaan täällä Soutupuussa, tuossa Kyösti heittää vähän härveliä tuonne. Ja mulla on tommosia pieniä pilkkejä, tossa paan taas kohta niitä tonne veteen. Tossa on meillä vähän jo saalista, siellä on pääasiassa haukea ja ahventa. Ja onko ne liusoja tai sorvia, mitä siellä sitten vielä on. Täällä on paljon kanootteja ja kaiken näköisiä vesi-ihmisiä näkyy menevän myös. Mielenkiintoista. Tässä on pari puuta mennyt vähän nuoriin joskus ja täällä tulee kalaa välillä aika hyvin. Ei kai siellä taas tulee, onko kiinni? Ei oo kiinni. Sen pitää sanoa, että se kalaa, otapas kalaa. No ota. Ei saa sanoa siimakireille, ei se menee. Joo, siellä on tuommoista uutta. Kuuleeko kalat? Niin, tulkaa tänne, meillä on nälkä. Jee, mä rupean kanssa teetä vähän harrastaa, joo, ja varmaan Kyöstikin sitä tuppeen.